Moi! Mä teen tänään teille semmoisen huoneenesittelyn ja tossa on serkkuni, hän näpsäpää tai jota on tosi sotkunut tällä välin mennään katsomaan. Eli ihan ensin tässä on meidän kovimme, on tämmönen. Ja sitten mennään tänne sisälle, tässä on tämmönen joku. Sitten tässä on dynä. Ja tässä on joku peili. Tuossa on mun siskonsänkky ja tommonen matto. Ja mun pöytä. Ja taas tää sitten on tommonen peili. Ja sitten vaatekaappi, siellä on iskänkin vaatteita. Sitten on tämmönen lelulaatikko. Täällä on mun huppareita. Täällä on jotain tommosta. Sitten tuolla on tommonen nurkka, jossa on kruiseri. Sitten tässä on mun sänkyni, siinä on reppu. Ja minun puhelimeni. Ja tyyny ja toi. Sitten mun siskon talli, sitten teen nukkekoti. Sitten me hampteli. Muistatkohan niitä on? Siellä näkyy, mutta ei nyt juurikaan näy. Sitten telkka. Ja niin. Tuossa on jotain keppihevosia. Nähdään ensi videossa. Moi moi!